Poikki. No mikä tässä nyt on niinkö vikana? No mikä? Siis tajuat on nyt itse. Siis, ei se nyt oikeesti vaan aivan liian teennäistä ja tommoista siis ymmärrättehän te yhdessä. Mitä tuu lauantaisin telekkarista? Tule. Mä en oo nähnyt kertaakaan itseäni telekkarissa. Mä oon kattonut joka lauantai. Ei oo yhtään tämmöstä tappiota tähtipäätä. Joo, mut kato, sä oot tämmönen harjoitustappi, tämmönen stuntti. Harjoitus? No aivan varmasti! Voitko ne uskoa, että tuu mua näkeen täällä harjoitustappina? No come on, no voi. Heippa! No. Terve! Hei, ootako ihan vähän aikaa? Just tää on. No niin. Mitä tässä asiassa sä tässä? No tulin töitä hakkeen, eikö tää työvoimatoimisto? Joo, on tämä kyllä. Joo. Sun pitäis ensin täyttää semmonen työhakulomake. No meillä mistä? Niitä, mä annan niitä kohta, että mulla ei tässä justi oo, mutta mä voin kysellä sulta vähän näitä tietoja. Joo. Minkälaista koulutusta sulla on? Niinku ennestään. No. Mulla ei oikeastaan varsinaista koulutusta, että mä oon enemmänkin niin paskin suoraan näitä hommia, että mä oon nyt ollut 3 kuukautta tuolla. Joo, ei minkälaista koulutusta. Me kyllä niin arvostaan tämmöistä ammatillista koulutusta täällä työvoimatoimistossa, mutta niin. No, jos oot töissä... Mä tänään olla töissä, hei! No, jos oot ollut töissä, niin onko sulla työtodistuksia? No ei, ne sillä tappimasta mitään. Niitä olisi ihan hyvä kyllä, ne kyllä olisi apunut tässä, kun me tehtäis tänne tietokoneelle. Otatko muuten vähän aikaa ihan tässä, että mä tämän yhden jutun teen. Juh. Mä katon, onko tää sulle mitään. No onko sä asti jotain semmosia lappuja, mitä mä voisin täytyä, että mihin. Joo, mun tässä hakee niitä tuolta toimistosta, mutta juh. Niin... Sitten, kun sä nyt oot tämmönen satuhahmo, niin satuhahmoilla on semmonen 8 kuukauden odotusaika tässä ensin. 8 kuukautta? Joo, se ei, kyllä se menee nopea se aika, että ei sinä, se on yksi kuras vaan. Sitten mulla on semmonen ehdotus, että sä voisit tuossa yhteishaussa hakea noihin ammattikorkeakouluihin, että sä voisit saada se työmarkkinatukea sen jälkeen. Mä oon kyllä kattonut niitä oppaita, mutta ei niissä oikein ole mitään niitä. Joo, kyllä niissä löytyy, kato. Ja sitten jos et sä pääse heti, niin sitten näitä peruutuspaikkoja voi kysellä kyllä aivan vapaasti. Sitten annalla teknisillä aloilla on kyllä aina vapaita paikkoja löytyy. Jaa. Tätä mä enkä suosittelisin. Niitä insinööri. Joo, vaikka. Kyllä mä uskon, että se sulle sopii, mutta eikä ole se odotusaika. Ja tosiaan, voiko sä mennä tuolta kysymään niitä lomakkeita, että kun mulla ei niitä justin tässä ole, mikä sun pitää täyttää. No se voi asia. Hyvä ne aika! Mitä sä luulet, että tää on asia? Mä otan tänne tosiaan 8 kuukaudeksi oottelee hommia. Aivan varmasti. No niin, justiin, nopeasti menee aika. Kiitos vaan, no, kiitos. Thanks for nothing ja näin. Voi jumala. Kaikkea sitä saa kestää näin töissä. Onneksi on sen tästä pasia tossa.